Kaikki tapahtuu auringossa. Veden ja kalan välke, kaislojen levollinen suhina ja poika kasvot käännettynä valoon. Rannan hiekkakainaloon vesi työntää meriheinän kuollutta vartta. Kaislamatto hohtaa hopeista valoa. Saunakamarista näkyy meri ja tuli. Ne pysyvät paikoillaan, mutta virtaavat, kun länsituuli pyyhkii tervaleppää, mäntyä ja veden pintaa. Poika istuu ja onkii yhä. Ja jossain kaukana silkkilakkinen lapsi avaa silmänsä. Maito, meri, turkoosi taivas. Laiturilla poika oikaisee itsensä, tukee selkää käsillään ja katsoo ulapalloa. Joku on olemassa. Kokee tämänkin hetken. Elä tätä hetkeä uteliaan eläimen lailla. Mitään kaipaa. Valot putoaa säteilevänä telttana yöttömässä yössä. Unen polut kasvaneet umpeen poskin pehmeää ruohoa. Varjoisen niityn hämärään eksyneinä matala kissan käpällä. Haihtuva kastepisaja. Apilanmukka. Sinua ruusutarhasi, minulla jäkällä kasvustoni. Vanhuus leki ihoa. Ihme. Omin silmin nähtävissä. Me kukimme pian. Mitä iloa on ikääntyä, jos aina vain jää enemmän tekemättä? Aina vain kertyy enemmän kaduttavaa. Maailma muuttuu aina vain nopeammaksi ja tupaten täydemmäksi. Sama ilo on ikääntyä kuin lapsesta saakka. Ilon odottaminen pilaa sen. Se vain on, kun sen huomaa, eikä silloin ole ikää, lapsuutta, aikuisuutta, vanhuutta. Ikuisuus vain. Ja mitä iloa on ikuisuudesta, jos se kestää ikuisuuden? Aina vain kertyy enemmän iloittavaa, kunnes enempää ei mahdu ja sydän pakahtuu. Iloitse sitten siinä. Jospa lakkaisi odottamasta tulevaa iloa ja vain huomaamattaan nauttisi tästä käsillä olevasta. Jos se nyt enää on käsillä, kun sen huomaan. Jospa vain pitäisi suunsa kiinni ja ikääntyisi liikoja ajattelematta, kuten tähän saakka. Emme me runoilijat pidä itseämme mitenkään erikoisina. Emme vain osaa sulkea suutamme niin kuin muut. Ei runo ole se, mikä jää jäljelle paljon puheen jälkeen, niin kuin veistäjä luo hakkaamalla pois ylimääräisen. Runo on, mikä sanotaan, kun ymmärrys täyttyy ja alkaa juosta yli. Overflow, niin kuin tietokonekielellä sanotaan. Ja silloin tarvitaan reset, yksinkertainen puhe, missä sanat viipyvät vielä hetken ennen haihtumistaan. Me runoilijat olemme niin hitaita, että jatkamme jaarittelua, kun muut jo vaihtavat kanavaa. Klikkaavat seuraavaa linkkiä, lukevat uudempaa uutista, tunnistavat talentin, kokeilevat uutta reseptiä. Ja kun hetkeksi syntyy kiusallinen hiljaisuus, kuulemme omat sanamme ja nolostumme. Mutta siellä ne etenevät vääjäämättä, ammutut nuolet. Näemme niiden liitävän kuin hidastetussa filmissä. Ja lähinnä kiusaannumme silloin harvoin, kun osumme maaliin. Siitä on jo niin kauan, kun ammuimme. Olenko järjissäni? Selvästi en, vaikka en myönnä olevani hullu. Ei kai hullu myönnä. Ei kai. Ei kai. Ja ajattelen, että kirjoittamalla runoja voin korjata tilanteen. En kuvittele parantavani maailmaa, mutta ehkä löydän järjen pilkahduksen polun puiden siimekseen, reitin tyyneen poukamaan. Luolan, johon asettua kaikessa rauhassa kirjoittamaan runoja.